vaateostoksilla käyty. Nyt esitellään vaatteet. Kolishousut. 10. Tää on tämän, mikä siinä entisen motonetin lähellä Joensuussa on, niin siitä. Kääpäset vielä löytyy. Toiset korishousut. Nämätkin on kääpäset. Bokserit. Toiset bokserit. Nämä on seksikkät. Eikä ookki. Sukkia. Mulla ei ole yhtään sukkia, niin 5 paria 6 eurolla. Bokserit. Takki. Ihan siisti vielä. Joka tää teepaate, jos musta oikein. Niin, teepaato. Onko tää teepaato? On. Teepaito. Jip. Nukko. Mä täällä sitten kontista, mitä nyt esittelen. Taas teepaita. Tää ei tän ollut kuin mitta, ei luokka. Pitkä hianen neule. Tuo, mikä tuo on? Kauluspaita. Anteeksi, sormi oli edessä. Neulepaita. T-paita. Pitkä hianen. Ja neulepaita. Ja uudet kengät.